eilen ehkä kauden paras peli joukkueelta 4-1 Torpedo kaato. Millainen tunne itsellä jäi suorituksesta? No joo, varmasti oli yksi ehjimmistä suorituksista koko kaudella, että ollaan puhuttu paljon tässä nyt pitkään siitä pelin rakenteesta ja mun mielestä niin kuin sekä puolustus- että hyökkäyssuuntaan niin se toimii ja tota noin, niin se antaa kyllä uskoa meille valtavasti tästä mennä eteenpäin. Vastoinkäymiset tietysti vahvistaa, kuinka iso tavalla se herätys oli ton Pietarin pelin jälkeen saada se homma oikeasti nyt kasaan ja nyt ruvetaan yhdessä puhaltaan samaa hiileen. Ja niin kuin sanoin, niin vähän niin kuin kantapään kautta ollaan asioita opittu ja totta kai se oli tietynlainen pohjakosketus se Pietari-peli, että siinä meni moni asia tosi pieleen, mutta missään vaiheessa ei usko loppunut tämän joukkojen kanssa ja mä uskon, että ne tavallaan vaikeat ajat on ne vahvistanut meitä ja nyt ne on tullut tähän kauden alkuun, että nyt tästä rakennetaan sitä pohjaa koko ajan ja ollaan keväällä sitten hyvässä iskussa, mutta sinne kevääseen on tosi pitkä aika vielä ja nyt mennään edetään päivä kerrallaan, peli kerrallaan ja nyt rakennetaan tuon eilisen hyvän suorituksen päälle. Sulle tuttua oikeastaan se, että rooli vaihtuu kentästä ja laidalta keskelle ja välillä mennään pakkinakin. Nyt on taas mennyt muutaman pelin tuossa keskellä. Millaista se on sulle? Se on tietysti tuttua jo, mutta miten sä asennoidut siihen, miten sä löydät aina sen moodin, että hei, nyt mä pelaan tällä paikalla sen parhaan suorituksen? No se pitää vaan sitten aika nopeasti tiedostaa ja ehkä se iso juttu on vaan siinä, että käyttää silti omia vahvuuksia, oli peli vaikka mikä tahansa ja sitä kautta niin kun saa sen oma huippusuorituksen. Et niin kuin sanoin, niin siihen on jo tietyllä tapaa tottunut, että pelipaikka vaihtuu ja varmasti kertoo sitten omista vahvuuksista, pystyy ne paikan kuin paikan hoitamaan, mutta ei siinä sen enempää, että keskittyy vaan siihen, että saa omat vahvuudet esille, oli laidasta tai keskellä, että pakin rooli nyt ei ole niin hirveästi tullut, mutta kaikki luonnistuu. Eilen tärkeä 2-1 maali, joka olisi lopulta myös voittamaali, varmasti tuntui hyvältä käydä ripari hakkaa sisään. No ilman muuta, että kyllähän onnistumiset ruokkii ja niitä tarvitaan laajalta rintamalta, että oli totta kai ilman muuta oli kiva saada itsellekin onnistuminen, että tietyllä tapaa aina rentouttaa. Mitäs maalin jälkeen, kun 100 kiloa 2-metrinen Anttila hyppää niskaa onnittelemaan, niin jännitti? No pikkusen kieltämättä, että loukkaantumisia on ollut, että noit tota kautta ei ehkä niitä toivoisi, mutta riemu oli ylimmillään. Huomenna Sotsi vastassa. Sotsi on voittanut KHL näistä runkosarjapeleistä 4 viimeisintä kohtaamista jokereita vastaan. Mikä Sotsis on ollut niin vaikeita jokereita? Jaa, se on hyvä kysymys, että mikä siinä on ollut, että yksittäinen joukkue on ollut meille niin vaikea, mutta taitava joukkue ja korostuu nimenomaan nyt se meidän rakenne, että se pitää olla kunnossa ja sitä kautta, että jos se paketti ei ole kasassa, niin sit me saadaan kyllä juosta perässä, että siellä on sen verran yksilötaitoa ja hyvä joukkue, mutta mä uskon, että pidetään sama paketti, niin me ruvetaan sitten viemään peliä.